mä esittelen tuon tukipalvelun. Mennään ihan Vertexin perussivulle. Täällä te olette varmaan käynytkin. Niin täällä on tämmöinen osio kuin tuolla ylhäällä kuin tuki. Jos mennään tänne ihan normaali alku ekalle sivulle, niin tuolta kun painaa tuki ja tukipalvelu, päästään tämmöiseen. Meillä on tämmöinen, se on niin kuin G4, tämä mekaniikkapuolella on meidän tässä ASPA-tiimistä aina yksi kaveri päivystää joka päivä niin tuohon puhelimeen, kun myös sinne meillä on niin kuin sähköinen järjestelmä, mihin niitä tukipyyntöjä nyt suurimmaksi osaksi tulee. Tuohon on iätäjät ollut tuo tukipuhelin, mutta sitä, sinne nyt aika vähän nykyään enää ihmiset pistää, että ne osaa itse tehdä niitä tukipyyntöjä. Ja se on se puhelin vähän hankala senkin takia, että kun ei sinä näe sitä toisen tekemistä samaan aikaisesti, on ihan se varas, mitä se asiakas asiaa kuvailee, niin aika usein tulee sanottua, että tee nyt vielä sen tukipyyntö, niin se jää sinne järjestelmään ja siihen pystyy muutkin kommentoimaan kuin vaan se, mikä on nyt sillä hetkellä tuessa päivystämässä. Mutta sitten se, miten sinne rekisteröidytään sen tukipalveluun, niin se on tuossa. Tuosta löytyy sitten rekisteröinti ja tänne tehdään, pistetään sähköpostiosoite, oma nimi. No, firman nimenkin voi pistää. Sitten tuossa on tuommoinen kuin robottihomma kysymys, että ei sinne spämmäillä mitään noita rekisteröintejä. No, se tulee sitten, se tulee semmoinen varmennusviesti sähköpostilla, johonkin pitää sitten varmentaa se oma tunnus. Ja sen jälkeen pääsee sitten kirjautumaan sisään. Tuosta kirjautumalla päästä mä voin näyttää se, mitä se näyttää niin kuin käyttäjän kannalta. Mulla on täällä tunnukset. Se tulee tämmöiselle sivulle, josta sitten valitaan se osa-alue, mistä halutaan kysyä. Ehkä tässä, mutta jo tässä kohtaa voi tähän jotain kirjoitella. Esimerkiksi jos mä pistän nyt tuohon osa, niin tämä ehdottaa näitä artikkeleita, niitä mitä mä jo näytin sieltä FAQ-puolelta, usein kysytyt kysymykset, niin osaan liittyviä löytyy paljon, että näistäkin voi löytyä se vastaus, että ei tarvitse sitä tukipyyntökysymystä kirjoittaakaan sinne järjestelmään. Mutta jos ei semmoista löydy, ja haluaa siihen, mennään tuosta backiin. Haluaa sinne nyt sitten jonkun raportoida. Mennään nyt vielä tuohon. Niin sitten valitaan tämä tuote. Ja täältä sitten, että haluaa teknistä tukea vai epäileekö, että on ohjelmassa virhe. Tai sitten jos haluaisi jonkun uuden, ehdottaa jonkun uuden ominaisuuden, että olisi kiva, kun tämmöinen saataisiin tähän ohjelmaan, niin johonkin näihin. Sitten jos mä nyt haluan pukista raportoida, niin tämä on tosiaan englanninkielinen tämä käyttöliittymä, mutta täällä voi suomeksi kirjoittaa. Tuossa lukeekin täytä kentät suomeksi, niin saat vastaukseksi suomeksi ja englanniksi sitten kirjoittaa, niin sitten vastailla englanniksi. Ja tuohon se otsikko ja täältä valitaan sitten versio, mikä versio on käytössä itsellä G4:sta. Ja täällähän näkyy nyt nämä korjaus. Ehkä 2.4 on se pääversio ja tämä vanha merkintä on tämä vuosinumerointi on ollut tätä niin kuin versionumeroa, 30. versio on nyt G4:sta menossa. Tuosta me sitten tukipalvelussa huomataan, että jos siellä on selkeästi, jos me tietää, että on joku puki ollut tuossa ohjelmassa, esimerkiksi vielä kakkosversiossa, niin sitten me suositellaan, että päivitän nyt siihen uusimpaan sitten. No, prioriteetti siellä on sitten. Highest, melkein aina siellä lukee, koska tarve on, pitää nopeasti saada jotain vastausta. Ja tähän sitten mikä ongelma on päällänsä, tämä kysymys yleensäkin. Ja sitten mielellään, jos on jotain mallinnellut jo, niin
toimittaa sen mallin, liittää tähän, sen saa tuosta liitettyä, tai myös videotyökalulla, mikä löytyy tuot G4:n puolelta, niin siitä löytyy esimerkiksi sieltä opasvideosta, miten sitä käytetään.